Jussi Taipale, mainostoimisto Graf. Mä oon toiminut alalla mainos- ja markkinointialalla vuodesta 1982, nyt aika pitkä siivu. Tällä hetkellä toimitaan Lohjalla yritystalossa ja meillä on tämmöinen verkosto olemassa, joka on Kultterin nimeltä, ja siinä on myöskin Sainio Toni. Siellä on sitten myöskin lehdistötiedotepuoli ja meillä on tämmöinen pieni verkosto jo olemassa. Joo. Ja tietysti kiinnostaa tämä iso verkosto ja vähän toisella ja myöskin se kiinnostaa, että tässä on toisella tavalla niin kuin yrityksiä mukana myöskin. Että ne ei ole pelkästään niin asiakassuhde, mitä tähän asti on ollut lähestulkoon ajat. Tämä on sellainen uusi ulottuvuus tähän asiaan ja hyvinkin mielenkiintoinen. Joo, kiva. Näin. Ja sitten tämä Tonin roolihan on enemmän sitten painottunut tällä sähköisiin asioihin myöskin, kun me sillä tavalla tehdään yhteistyötä. Selvä. Näin mennään. Joo, mä oon Janne Kommonen ja meillä on ollut perheyritys tuolla Karjalaisen puolella ja nyt toisella puolella. Ja mun vaimoni Kirsi, niin hän on markkinointiviestinnän asiantuntija ja ammattilainen ja puhutaan tämmöisestä visual branding konsepteista. Hänen spesialiteettinsa ja meillä on nimenomaan Kiinan alueen asiantuntijuus. Eli konsultoidaan yrityksiä, jotka haluavat kansainvälistyä sinne päin ja sitten nyt toisaalta meillä on tämmöinen projekti alkamassa, jossa lähdetään tuottamaan palvelua kiinalaisille, jotka haluavat tulla Suomeen tai tulevat tätä kautta Eurooppaan. Niin siihen ollaan tekemässä ratkaisua, miten ne saadaan viettämään enemmän aikaa täällä ja mitä ne voisi tehdä. Mä taas sitten on valokuvaaja ja meillä on oma studio tuolla Karjalohdella. Mä teen kaupallista kuvausta, tuotokuvausta erityisesti. Mutta nyt uutena alueena niin me tehdään yhteistyötä jyväskyläläisen kauko-ohjattavia kuvauskortteria valmistavan yrityksen kanssa. Ja kehitetään sellaista konseptia, jossa ensimmäisenä maailmassa viedään tämmöistä broadcast-tasosta videota tuottava laite ilmaan. Heittäisin viittiötä. Mä olen Laura Hannos, moi kaikille. Mä olen tanssia, koreografi, teen erilaisia tuotantohommia yökerhoshowjuttuja erilaisille artisteille, teen koreografeja on mukana tanssijana näin ja nyt tietenkin viime syksynä laitoin tämän tanssikoulun pystyyn, missä ollaan kaiken näköistä tanssiin. Ja pääpointti esimerkiksi nyt kun mä aloitan tekemään kolmatta tuotantoa mun tanssiteatterin kanssa, mistä on aloitusvaihe sitten pikkasen isompi kuin nämä kaksi edellisen harjoittelua omaa aikaa, ja tavoite on päästä enemmän Euroopan kiertueelle ja mulla on tämmöistä tanssifestivaalia Suomessa ja siinä samassa tehdään paikallisen muusikon Nettaskulkin kanssa, tuotan hänelle mahtikoneiset lavasuot, kun hän menee suuriin kilpailuihin, koitetaan saada sitten näkyvyyttä ja toivottavasti Eli siis meillä on uusi järjettömän hieno innovaatio, eli me ollaan katsottu mattoa ja tiloja uusin silmin. Eli normaali tällainen standardit matot, ne on aina neliöitä tai suorakaiteita. Nyt me ollaan tehty siitä orgaaninen muoto, eli semmoinen niin kuin maton vapaus, joka voi mennä niin kuin tulla seinästä läpi seinien. Eli muutetaan tilat. Ja siihen jatkeeksi me ollaan tehty tällaisella myöskin akustointia, eli meillä oli palanen akustointilevyä, tällaista suomalaista 100% luonnon tuotetta. Ja siitä kautta me lähdettiin tekemään samalla tavalla, millä tavalla voidaan pyöreä muoto ja sitten myöskin muotoilua seinille, akustointia ja muotoilua. Siihen yhdistetty, tämä tarinahan jatkuu sitten, kun tämä lähtee, niin sitten siitä tehdään jo kattoja, alas laskettuja kattoja, mihin voi printata ihan mitä vaan.
Eli tehdään, suunnitellaan, mutta myöskin meiltä voi ostaa valmiita standardeja tuotteita. Erinomaista. Kerro vielä, ketä te ootte. No mä oon Maikku Mettinen ja meillä on sellainen yritys kuin Inno5 Oy ja mä oon yksi toinen suunnittelijoista ja meitä on 5 siinä, niin kuin tämä nimikin kertoo. Ja siis meillä on tuoteperhe, minkä nimi on All Over, missä on nämä tuotteet, eli tämä Pomp-Up, matot, InnoTurf, akustointiturvelevyt ja sitten meillä on LED-valot ja kaikkea. Eli www.ao-allover.fi. Aloitan vaikka, että mä oon Anne Linnonmaa ja mä oon vaatetussuunnittelija alun perin ja yrittäjätaustainen henkilö, joka on nyt, mä laskin tuossa just kun kuuntelin esitystä, 38 vuotta, elättänyt itseni ja kymmenet muut ihmiset suunnittelulla. Mutta siinä sivussa mä oon vetänyt koko ajan markkinointia, mä oon vetänyt omaa tehdasta, mä oon ollut 30 hengen toimitusjohtajana plus suunnittelijana ja vastannut myynnistä ja markkinoinnista. Joten mä oon viimeiset 4 vuotta tehnyt konsultin hommia, opettanut uusille yrittäjille, miten eletään luovalla alalla. Ja mä oon noin 25 ainaskin saanut starttaamaan. Eli mun tiedot löytyy anne.fi. Mun nimi on Renne Angelvuo, Win-Win Branding. Me ollaan 10 vuotta vanha yritys tänä vuonna. Ja tosiaan ollaan erikoistuttu nimenomaan pakkaussuunnitteluun. Ja suurin brändikonsepti ja pakkauskonsepti, mikä me on tehty, on 54 maahan. Globaali brändi. Ja tätä kautta me kuulutaan tämmöiseen European Packaging Design Associationiin, jossa mä oon myöskin sen hallituksessa mukana. Ja sillä tavalla laajennettu tätä kulttuurinäkymää näin maailmanlaajuisesti. Siihen toivoisi enemmänkin suomalaisia design-yrityksiä mukaan. Se on äärimmäisen hyvä verkottumisen paikka. Se on vähän samalla tavalla kuin tämmöinen hubi, mitä tänne tehdään. Niin ihan mielettömän tärkeää, että semmoista kokemusta. Ilman sitä niin olisi joutunut aika monta ovea kolkuttelemaan. Nyt on auennut. Mutta siihen voisi käyttää 100 tonnia. Tehtäisiin pari hienoa innovaatiota. No, mä oon Markus Paloheimo ja mä oon tuotesuunnittelija, joka on erikoistunut muovituotteiden suunnitteluun. Muovituotteiden suunnittelussa yhdistyy tämmöinen niin kuin tekninen oivaltavuus ja valmistustekniikka, materiaalituntemus ja niin kuin insinööritaito ja sitten sen kuluttajan tarpeiden ymmärtäminen. Mulla on pitkä ja vankka kokemus niin kuin siitä asiasta kantapään kautta ja hyvien kokemusten kautta opittuna ja sitä taustaa mä hyödynnän työssäni ja väittäisin olevani tässä omalla alallani Suomen johtava asiantuntija. Ja sen lisäksi teen muutakin kuin suunnittelua, että mä niin kuin koulutan ja tuotteista tämmöisiä erilaisia työkaluja, joilla muut muovituotteiden suunnittelijat pystyy tekemään työnsä paremmin. Moi, mä oon Savolaisen Junnu, Letke Creative Oy ja tehdään kaikenmoista juttua koodista, eli webdesignista lähtien ihan ohjelmistoihin ja peleihin. Sitten meillä on nämä live-striimausjutut mahdollisia ja me ollaan kehitetty tämmöinen oma viestiseinä myöskin, mikä nyt otti vähän tuulta alle ja me saadaan siihen nyt sitten vähän sijoittajia mukaan, niin peli lähtee vähän eteenpäin. Mutta ehkä tässä verkostossa eniten justi toi niin kuin nettisuunnittelu, nettisivujen toteutus alusta loppuun ja ohjelmistojen tekeminen. Eli jos joku tarvitsee jonkun applikaation tai jonkun mobiilisovelluksen, niin pystytään se tekemään sitten valmiiksi kans ihan siitä suunnittelusta sinne ihan käyttöön asti. Meillä on 5-henkinen tiimi, 6 aloittaa nyt elokuussa ja pieni ketterä yritys ollaan. Näin. Letke Creative.